Hyvää iltaa täältä Sydänliitosta. Minä olen Miikka Peltomaa, korvanenä kurkkusairauksien erikoislääkäri ja olen yhdessä kollegani gynekologi Merja Metsäheikkilän kanssa puhumassa teille tänään unesta. Ehkäpä enemmän naisen unesta, vaikka samaa unta vähän eri tavoin tosin me miehetkin nukumme. Minä olen tosiaan ammatiltani korvanen ja kurkkusairauksien erikoislääkäri. Toimin vastuulääkärinä koronaaria uniklinikalla. Ja hyvin paljon hoidan unihäiriöisiä potilaita, erityisesti uniapnea-potilaita. Voitte tehdä tässä luennon aikana kysymyksiä kysymysfiidiin. Valitettavasti emme kovin moneen kysymykseen ehdi vastata, mutta pyrimme jälkikäteen ottamaan Sydänliiton sivuille esille keskeisiä kysymyksiä ja vastata niihin. Löydätte sieltä niitä jälkikäteen. Minä puhun teille tänään naisen unesta ja unesta ylipäätään. Sukellaan kuitenkin vähän enemmän kuorsauksen ja uniapnea taudin maailmaan. Ja päivän teemaan liittyy erityisesti uniapnea naisen näkökulmasta. Puhutaan hengityshäiriöistä, niistä tautimekanismeista, jotka uniapneataudin taustalla ovat myrkyllisiä. Uniapneatauti on merkittävässä määrin sydänsairaus. Sukellaan vähän sinnekin. Kuinka uniapneatauti diagnosoidaan ja kuinka se hoidetaan, päättää minun tarinani tänään. Vähän unesta yleisesti. Jos mennään huipputiedemiehiltä kysymään, mitä on uni ja miksi me nukumme, saamme hieman häkellyttäviä vastauksia. Pariisilaissyntyinen Stanfordin yliopiston professori Emmanuel Mignot, joka on maailman kuulu narkolepsiatutkija, toteaa, että uni on yhtä välttämätöntä kuin vesi ja ravinto, mutta emme tiedä miksi. Jos kysymme samaa asiaa toiselta professorilta, saksalaissyntyiseltä Alan Rechtschaffenilta Chicagon yliopistosta, jo emeritusprofessori, merkittävän uran tehnyt muun muassa unen rakenteen tutkijana, hän toteaa, että ellei unella ole ehdottoman elintärkeää tehtävää, se on evoluution suurin erehdys. Aika rajuja tekstejä, vaikka kuitenkin unesta paljon tiedämmekin, mutta kun kysymys on tarpeeksi syvä ja perinpohjainen, niin tiedemieskin jättää vastauksia vastaamatta. Nostan yhden erityisen tärkeän asian viime vuosien unitutkimuksesta esille, tai ehkä pikemminkin neurotieteen tutkimuksesta. Vajaa 10 vuotta sitten aivoista löydettiin häkellyttävällä tavalla aivojen puhtaanapitolaitos, glymfaattinen järjestelmä, joka muistuttaa muualla elimistössä olevaa lymfaattista järjestelmää, joka on löytynyt jo suurin piirtein vuosisatoja sitten. Kun aivot ovat hereillä, siellä on kuhinaa aivoissa, hermosolut ovat aktiivisia pulleita ja solujen välitila on ahdas. Aivoselkäydin neste ei juurikaan kierrä ja aktiiviset hermosolut tuottavat aineenvaihduntatuotteita, kuona-aineita, joita kertyy aivoihin ja saa ja pitääkin kertyä, kunhan vaan yöllä unen aikana puhtaanapitojärjestelmä toimii. Glymfaattinen järjestelmä on toiminnallinen kokonaisuus, jossa yöllä hermosolut vähän rentoutuneemmassa tilassa ollessaan avaavat soluvälitilansa, aivoselkäydin nesteen kiertää ja oikein kuhista siellä hermosolujen välissä. Tällä tavalla poistetaan kuona-aineet ja saadaan erilaiset pitemmän päälle myrkylliset aineenvaihduntatuotteet poistettua aivoista. Tämä glymfaattisen järjestelmän ymmärtäminen on auttanut meitä ymmärtämään hyvin muun muassa sitä, minkä takia hoitamattomassa uniapneataudissa muistisairaus uhkaa jopa 10 vuotta etuajassa.
Uni näyttää olevan välttämätöntä. Eliömaailmassa hyvin alkeellisetkin eliöt, vähistä soluista koostuvat, näyttävät osoittavan jonkinlaista vuorokausi-univalverytmin merkkiä. Nisäkäsmaailmassa on monenlaisia nukkujia. Ylipäätään eläinten maailmassa on erilaisia versioita. Aivan poikkeuksellinen union palalla. Valas emo joutuu ankarissa olosuhteissa pitämään valaspoikasen hengissä ja pystyy todistetusti valvomaan yli 2 viikkoa. Se on aivan poikkeuksellista nisäkäsmaailmassa. Merilinnut, delfiinitkin nukkuvat toisella aivopuoliskolla kerrallaan ja saadaan sillä tavalla hoidettua tärkeitä tehtäviä käydä pinnalla hengittämässä tai tehdä pitkiä muuttomatkoja. Eläinmaailman saaliseläimet, sorkkaeläimet, eivät nuku selällään, pärjäävät muutaman tunnin yöunella. Evoluutio on opettanut olemaan valveilla paljon, silloin ei jää petojen suuhun. Sitten taas, jos katsotaan viidakon kuninkaita, petoeläimiä, joiden ei paljon muita tarvitse pelätä kuin amerikkalaisia hammaslääkäreitä, muistatte Cecil Leijonan tarinan, voivat nukkua röhnyttää selinmakuulla 12 tuntia vuorokaudessa. Ei tarvitse paljon vihollisia pelätä. No, ihmisen elämänkaari unen suhteen on moninainen. Pieni vauva nukkuu melkein koko vuorokauden vastasyntyneenä. Sitten unen määrä vähenee vuosien myötä, mutta teini-ikäisenkin tarvitsisi vielä nukkua yli 9 tuntia saadakseen itsestään esimerkiksi koulun tarpeisiin, oppimiseen, kasvamiseen ja kehitykseen parhaimmat eväät. Tästä me unilääkärit olemme aika huolissamme, koska nuorten nukkuminen on lyhentynyt digitaalisen maailman myötä. Ja se vaikuttaa sitten helposti nuoren koko tulevaan akateemisen uraan esimerkiksi. Sieltä Iiris kysyy, voisiko toistaa sen muistisairausasian. Tutkimus on todennut, että hoitamattomassa vaikeassa uniapneataudissa muistisairaus, josta siis 70% on Alzheimerin tautia, tulee jopa 10 vuotta etuajassa verrattuna siis potilaisiin, joilla ei ole uniapneatautia tai uniapneatauti on hoidossa. Sukelletaan vähän naisen uneen yleisellä tasolla. Naisen unihäiriöt toki ovat samantyyppisiä kuin miehilläkin. Meillä on unilääketieteessä 100 erilaista unen häiriödiagnoosia. Ne jakautuvat kyllä miesten ja naisten kesken vähän osittain eri tavalla. Jos mietitään naisen unta, naisen yöunen pituus keskimäärin on 8 tuntia 27 minuuttia. Voi ehkä vähän hymyilyttää tällainen tarkka minuuttimäärä, mutta tämä on sellaista tutkimustietoa, monista tutkimuksista kerättyä tietoa, josta on niin kuin yhteenvetona arvioitu, että tältä näyttää keskimäärin naisen saama nukuttu yö. Toki se vaihtelee, jopa yli 1/3 naisista nukkuu liian vähän, mutta sillä on niin kuin normaalisti nukkuvista. Miehet keskimäärin nukkuu noin 11 minuuttia vähemmän. Toisaalta vaikuttaa siltä, että naiset nukkuvat huonompi laatusta unta. Osittain johtuu varmasti muun muassa siitä, että naiset sitoutuu perheen tarpeisiin miehiä vahvemmin. Otetaan nyt esimerkiksi vaikka pienten lasten hoitaminen. Naisilla on selvästi miehiä enemmän raportoitua päiväväsymystä, tämmöistä perinteistä unettomuutta, jolla siis tarkoitan sitä, että uni ei tule silmään tai herätään yöllä ja uni ei sitten uudestaankaan tule silmään. Levottomat jalat on noin 2 kertaa tavallisemmat naisilla kuin miehillä. Sille jonkin verran altistaa raudanpuute, joka luonnollisesti on naisilla tavallisempaa kuin miehillä, mutta tämän taustalla, eron taustalla on varmasti muitakin asioita kuin tämä raudanpuute.
Jos sitten mietitään naisen unta, niin naisen nukkumiseen toki vaikuttaa miehistä poiketen monet muuttujat. Tässä nyt mainitakseni vaan kuukautiskierto, raskaus, menopaussi, josta kollega Merja kohta puhuu lisää. Erityinen ero on unihäiriöissä naisen ja miehen välillä se, että nainen oireilee herkemmin uupumuksella ja masennuksella. Tämä helposti johtaa siihen, että jos ei olla tarkkana miettien unta ja nukkumista, jos ei lääkäri esimerkiksi kysy unesta ja nukkumisesta, niin saatetaan jättää tärkeä asia ottamatta huomioon. Minullekin aivan kiusallisen usein tulee vaikeita uniapneapotilaita, naisia, joiden masennusta kyllä on hoidettu lääkkeillä ja terapioilla vuodet tai vuosikymmenet, mutta kukaan ei ole välttämättä kertaakaan kysynyt, että kuinka sinä nukut. Ja sitten kun löydetään hoidettava, helposti hoidettava uniapneatauti, niin tulee tietysti joskus potilaillekin vähän katkeria ajatuksia, että miksei tätä unta hoidettu jo kauan sitten. Unta kannattaa miettiä silloin, kun jaksaminen on koetuksella. No, uniapnea, onko se kansantauti? No, siitä ei ole pienintäkään epäilystä. Uniapneatautia on paljon. Tuntuu, että me joka vuosi saadaan vähän uusia lukuja uniapneataudin esiintyvyydestä. Joitakin vuosia sitten poimin tutkimustiedosta yli 40-vuotiaasta eurooppalaisesta väestöstä tämmöisiä lukuja, että miehistä noin neljänneksellä ja naisista noin kymmenyksellä niin on uniapneatauti. Nyt aika tuoreessa lääkärilehdessä tänä vuonna arvioitiin tämmöisiin maailmanlaajuisiin esiintymislukuihin viitaten, että vähintäänkin lievää uniapneatautia Suomessa sairastaisi noin 1,5 miljoonaa ihmistä. Joka tapauksessa puhutaan suurista määristä, eikä ole siis epäilystä siitä, etteikö ole kyse kansantaudista. Vähän tästä uniapneataudin olemuksesta. Kun me tutkitaan uniapneatautia, niin keskeinen signaali, jota me arvioimme, on tuossa tuon kuvan yläreunassa näkyvä syherö, joka on tämmöistä ylös-alas menevää käyrää. Se on hengityksen ilmanpainesignaali, jossa nähdään hengitys jatkuvan koko ajan. Uloshengityksen aikana käyrä nousee ylös ja sisähengityksen aikana alas. Tässä on tuosta normaalin näköistä nukkumista, jossa ei juuri ole kuorsausta ja happipitoisuus on hyvä ja hengitysliikkeet on hyvät ja hengitysilmanpaine toimii, pulssi on rauhallinen. Sitten jos otan esimerkki kuvan tämmöisestä vaikeasta uniapneapotilaasta, jolla on vielä tämmöinen erityisen pitkä hengityskatkos, joka on yli 2 minuuttia kestoltaan. Mä luen tämmöisiä unirekisteröintejä vuosittain parisen tuhatta ja näen joka päivä potilaita, joilla on yli minuutin ja joskus jopa yli 2 minuutin hengityskatkoksia. Keskeisiä termejä, apnea on hengityskatkos, hypopnea hengityksen vaimentuminen, johon liittyy happipitoisuuden vähintään 3% lasku. Näitä me laskemme ja niiden määrästä tätä rekisteröinnin tuntimäärää kohti lasketaan apnea-hypopnea-indeksi. Se on se uniapneataudin vaikeusasteindeksi, kuinka monta hengityshäiriötä on tuntia kohden. Alle 5 on normaali, yli 30 on sitten jo vaikea uniapneatauti. No, mennään tähän uniapneatautiin ja kuolleisuuteen. Tässä on käyrä hienosta amerikkalaistutkimuksesta Wisconsinista, jossa on seurattu pitkään uniapneapotilaita, joilla ei ole hoitoa uniapneatautiin syystä tai toisesta. Hoito ei ole onnistunut tai potilaat on kieltäytynyt hoidosta, mutta ovat kuitenkin antaneet elämänsä seurattavaksi. Ja tässä näette yhden kuvan hoitamattomaan uniapneatautiin. Siellä on ylhäällä vihreällä käyrällä 18 vuoden seurannan käyrissä
potilaat, joilla ei ole uniapneatautia, ja seurannan aikana potilaista on kuollut 5%. Hoitamattomilla lievää uniapneaa sairastavilla kuolleisuus on kaksinkertainen, keskivaikeita sairastavalla kolminkertainen, ja potilaat, joilla on hoitamaton vaikea uniapneatauti, kuolleisuus on 8-kertainen. Ja tämä vaan kertoo siitä, että uniapneatauti on aika karu tauti kuluttamaan, vanhentamaan nopeammin. Ja tässä yksi päivän selvä kuvaaja siitä, minkä takia uniapneatautia on tärkeää hoitaa. No, kaikki alkaa jostain. Kuorsaus on usein merkki siitä, että hengitysteissä on ahtautta. Tässä kuvatekstissä on, että meidän pitäisi tehdä jotain kuorsauksellesi. Ja kysymys on vähän, että kumpi sanoo? Sanooko mies rouvalle vai rouva miehelle? No, kyllä tämä nyt näyttää siltä, että rouva sanoo miehelle. Kyllä me miehet kuorsataan kovaäänisemmin. Ja on sanottava, että ei kaikki uniapneapotilaat tiedä kuorsaavansa ja välttämättä eivät edes kovin kovaäänisesti kuorsaa. Varsinkin naisen uniapnea voi olla hyvin hentoa, hyvin äänetöntä, ja sillä tavalla kuorsaus ei nosta uniapneaa epäilyä pinnalle. Jos katsotaan janaa, jossa vasemmassa reunassa on hyvin hengittävä potilas ja oikeassa reunassa vaikeaa uniapneaa sairastava potilas, niin siellä on niin alkupäässä kuorsaajia, joilla vielä ei ole uniapneatautia, ja sitten kun kuorsaus pahenee, niin tulee hengitystieahtautta ja ahtaus lisääntyy uniapneataudin mittoihin. Sinne väliin jää tämmöinen joukko potilaita, joilla on tämmöistä osittaista hengitystieahtautta. Tässä porukassa on naisia enemmän. Tämä on minullekin uniapnearekisteröintejä paljon lukevalle lääkärille aika lailla semmoinen käsi sydämellä oleva juttu, jossa täytyy olla tosi tarkkana katsoa sitä hengityssignaalia tarkasti ja löytää niitä osittaisen hengitystieahtauden merkkejä, koska potilaalla saattaa olla normaalit uniapneaindeksit, mutta sieltä löytyykin tätä osittaista hengitystieahtaumaa, ja potilas tarvitsee CPAP-hoidon, josta hyötyy fantastisen hienosti. Eli nämä uniapneaindeksit ei absoluuttisesti aina poissulje uniapneatautia. Siellä voi olla tämmöinen hiljainen uniapnea-ominaisuus, joka näkyy vain osittaisena hengitystieahtautena. No, näytän tässä pienen videon pätkän, mitä siellä hengitysteissä tapahtuu. Normaalisti me hengitetään lähinnä nenän kautta, ja kun nenän kautta ilmavirtaus hyvin kulkee ja nielu on avoin, niin saadaan ilma kulkemaan tuonne äänihuulten ohitse henkitorveen. Kun leuka rentoutuu ja nielulihakset rentoutuu, kielen tyvi painuu uniapneapotilaan tuonne nieluun, aivan kuin patoluukku. Ja se patoluukku sitten sulkee hengitystien kanavan ja aiheuttaa nämä myrkylliset hengityskatkokset. Tässä niin kuin yksinkertaisuudessaan uniapneataudin ahtaus. Siellä on toki muitakin rakenteita vähän kuin tämä pelkkä kielen tyvi. Varsinkin ylipainon myötä tulee rasvakudosta enemmän, joka osittain lisää sitä ahtautta. No, vähän tästä uniapneataudin mekanismeista. Mikä siellä sitten on myrkyllistä? Siellä ylhäällä on uniapneatauti ja lihavuus, jotka molemmat tuottaa hapenpuutepainetta, vaikeaa hengittämistä. Lihavuus ilman uniapneatautiakin. Mä tässä vaiheessa korostan sitä, että joka kolmas uniapneapotilas on normaali paino. Mullakin yksi kaikkein vaikeimmista koskaan tapaamistani uniapneapotilaista oli normaalipainoinen 49-vuotias nainen. Siellä voi olla ahdasta nielussa ilman ylipainoa. Tämä ahdas hengitys johtaa tämmöiseen hapenpuutestressiin, puhutaan tästä oksidatiivisesta stressistä, joka nostaa verenpainetta, heikentää insuliinin tehoa, aiheuttaa siis diabetesta, ja aiheuttaa myöskin haittavaikutuksia rasva-aineen vaihduntaan. Sitten tulee vielä tästä uniapneataudista riippumaton verenpainetautitaipumus, sokeritautitaipumus ja rasva-aineen vaihdunnan häiriöt,
jotka kaikki ruokkii elimistön tulehdusreaktiota, joka johtaa sitten erityisesti sydämen ja verisuonten sairastumiseen, minkä vuoksi potilailla on, uniapneapotilailla on paljon oheissairautena erilaisia sydän- ja verisuonisairauksia. Jos mennään vähän tarkemmin tänne sydän puolelle, mä olen itse erittäin iloinen, että Sydänliitto on kutakuinkin adoptoinut uniapneataudin yhdeksi omaksi taudikseen, koska uniapneatauti on mitä suurimmassa määrin sydänsairaus. Ja tässä joitakin esimerkkejä. Jos mietitään uniapneataudin ja verenpainetaudin yhteyttä, merkittävällä osalla, siis enemmistöllä uniapneapotilaista, on jo syttynyt verenpainetauti, ja uniapneatauti voi olla ainoa syy siihen verenpainetautiin. Siellä alhaalla punaisella korostettuna on erityinen yksityiskohta. Noin 10-15% verenpainetautipotilaista sairastaa tämmöistä hoitoresistenttiä verenpainetautia, jossa tarvitaan useita lääkkeitä. Näistä potilaista jopa 4/5 on hoitamaton uniapneatauti. Aivan merkittävä uniapneataudin ja verenpainetaudin yhteys. Jos mennään flimmeripuolelle, eli eteisvärinäosastolle, niin jos otetaan sairaalan poliklinikalta äkillisesti flimmerin takia hoitoon tulleita potilaita tutkittavaksi, niin jopa 3/4 on hoitamaton uniapneatauti. Olen vahvasti sitä mieltä, että kaikilta flimmeripotilailta pitäisi rutiininomaisesti poissulkea uniapneatauti, koska jos sitä ei tutkita ja todeta, niin hoitotulokset on merkittävästi huonommat. No, mennään kohti diagnoosia. Minkälaisilla oireilla ja potilailla uniapneatautia pitäisi epäillä? Kuorsaus on aika tavallista. Kuiva suu aamulla kertoo siitä kuorsauksesta. Aamupäänsärky, nimeltään uniapneapäänsärky, on tyypillinen uniapneapotilaalle. Siihen herätään aamulla ja se haihtuu muutamassa tunnissa pois. Monet potilaat on väsyneitä, mutta kaikki uniapneapotilaat vaikeimmatkaan eivät ole omasta mielestään väsyneitä. Uni voi olla levotonta, yöllinen virtsaamisen tarve on tavallista, aamun tahmeus on tavallista. Ja nostan esille erityisesti tämän masennuksen ja aloitekyvyttömyyden, joka on tavallisempaa naisten uniapneataudissa, jonka pitäisi viedä miettimään tätä uniapneataudin mahdollisuutta. No, uniapneatautia tutkitaan yöpolygrafian rekisteröinnillä. Tässä on esimerkki kuvassa meidän itse kehittämä yöpolygrafialaite, jolla me koronaariassa tänä päivänä tutkimme noin puolet Suomen uniapnea-diagnooseista. Me ollaan viety tämä uniapnea-diagnostiikka perusterveydenhuoltoon, siis terveyskeskuksiin ja lääkärikeskuksiin ja tarjotaan sitä uniapnean diagnostiikkaa siellä lähellä, missä potilaat ovat ja ollaan sillä tavalla helpotettu uniapnean diagnostiikkaa. Siinä mitataan happipitoisuus sormesta, nenän alta, ilmavirtauskäyrä ja rekisteröintilaite tässä keskellä rintaa tallentaa kaiken, kyljestä vielä mitataan hengitysliikkeet. Ja saadaan tarkka käsitys siitä, minkälainen uniapneatauti potilaalla on. Tässä potilastapaus, 52-vuotias, normaalipainoinen nainen, vähän väsymystä ja kuorsausta, perusterve, ei lääkityksiä. Tehdään uniapnean rekisteröinti ja todetaan hengityskatkoksia, niin kuin näette siellä ylärivillä. Siellä ei metsässä liikahda lehtikään 3 otteeseen, aivan suoraa viivaa ja siinä nähdään pitkiä hengityskatkoksia, lähes minuutin mittaisia. Ja toisiksi alimmalla käyrällä näette syviä happipitoisuuden laskuja. Selvää uniapneatautia. Tietysti nämä 3 hengityskatkosta ei tässä tee vielä uniapneatautia. Niitä täytyy olla rekisteröinnissä enemmän. Ja tässä näette happipitoisuuskäyrää, jossa nähdään, että siellä on runsaasti toistuvia hengityskatkoksia, joissa happipitoisuus menee alle 80%. Jos katsotaan sitten vähän yhteenvetoa, jos näitä punaisia viivoja seuraatte, alhaalla ensin 133,
hengityshäiriöä yhteensä. Niitä todetaan 19 yhteensä tunnissa, tosin selinmakuulla 51 tunnissa. Että tässä on vahvasti asentoriippuvainen tauti. Koko rekisteröinti kestänyt 7 tuntia, eli saadaan se 19 hengityshäiriöä tuntia kohden, joka tarkoittaa keskivaikeaa uniapneatautia. Ja tällä potilaalla mä olen kirjoittanut kommentiksi lähettävälle lääkärille ja potilaalle, että löydökset sopii keskivaikeaan asentoriippuvaiseen obstruktiiviseen uniapneatautiin. No kuinka potilaita sitten hoidetaan? Osalla potilaista uniapneatauti on vahvasti asentoriippuvaista, niin kuin tällä esimerkki potilaallakin. Jos onnistutaan hyvin pysymään pois selinmakuulta, se saattaa olla hieno tapa hoitaa tämä uniapneatauti. Se on joskus helpommin sanottu kuin tehty, mutta se on yksi mahdollisuus. Silloin tarvitaan kyllä ihan tuommoinen kunnollinen kimonon koriste tuonne selkään. Siinä ei pieni tennispallo oikein riitä ja kyse on kuitenkin vakavasta taudista. Meidän täytyy olla varmoja siitä, että selinmakuulta pysytään poissa. Joskus tulee kirurginen hoitokin kyseeseen, mutta verrattain harvoin. Lapsilla uniapneassa saattaa olla kookkaat nielurisat, että niiden pienentäminen on ratkaiseva hoito. Aikuisilla se tulee harvoin kyseeseen. Sellaisia potilaita joskus kuitenkin tapaan. Jos potilaalla on kovin lyhyt alaleuka, sen pidentäminen leukakirurgien tai eteen saattaminen leukakirurgien toimesta on parantava hieno hoito. Jos nenä on kovin tukkonen, se ei paranna sen leikkaus uniapneatautia, mutta se voi helpottaa uniapneataudin hoitoa. Uniapneakisko soveltuu lievän uniapneataudin hoitoon silloin, kun potilaalla ei ole merkittävästi ylipainoa. Se laitetaan suuhun, se on tarkasti hammaslääkärin räätälöimä hampaiden tarkkojen mittojen mukaan. Ja sillä pidetään alaleukaa vähän tuettuna edessäpäin. Ymmärrätte, että se pitää sen patoluukun ylhäällä, ettei kieli pääse valumaan kurkkuun. Aivan erinomainen hoito monelle potilaalle, kun uniapneatauti ei ole kovin vaikea. No sitten kaikkien uniapneahoitojen äiti, CPAP-laite. Mä oon sitä mieltä, että tämä laite on lähempänä nuoruuden lähdettä kuin mikään, mitä lääketiede on keksinyt. Se muuttaa uniapneapotilaan elämänkaaren, tulevan elämänkaaren aivan merkittävällä tavalla. Sairaskertomus kirjoitetaan aivan eri kirjaan. Tuo nopeasti parempaa elämänlaatua, pireyttä päivään. Sen käyttäminen ei ole vaikeaa, mutta se täytyy opetella hyvin. Meidän aivan mahtavat unihoitajat uniklinikoilla, meillä koronaariassa ja vaikkapa keuhkopoliklinikoilla Suomessa, ottavat potilaan lämpimästi kainaloonsa ja opastavat tähän CPAP-laitteen hienoon maailmaan. Uniapneahoitaja osaa valita oikeanlaisen maskin potilaalle. Se on ratkaisevasti yksi tärkeimmistä asioista, että maski sopii hyvin. Se täytyy olla tiivis ja istua mukavasti. Sitten kun se toimii hyvin, niin tämä laite antaa turvallisen kevyen ilmatyynyn hengitysteihin, pitää hengitystiet auki ja sen turvassa saa nukkua rauhassa koko yönsä. Tässä työssä näkee aivan peretseisottavan hienoja tarinoita, todellisia muodonmuutoksia potilaissa, lähes semmoisia uudesti syntymisen tarinoita. Joskus CPAP-hoidon aloittaminen on vähän haasteellista ja me autamme siinä. Harvoin tulee tilanteita, etteikö CPAP-hoitoa saada toimimaan hyvin, kun vaan potilas saa riittävästi apua. Koneen asetuksia voidaan joutua muuttamaan, erilaisia maskeja voidaan joutua kokeilemaan. Ja siinä tarvitaan yhteistyötä. Meidän huippuhoitajat auttaa siinä potilaita hienosti. CPAP-hoidon maskit on monenlaisia. Tämmöiset nenän päällä olevat maskit on varsin suosittuja. Toisaalta osa potilaista rakastaa ehdottomasti eniten koko kasvomaskia, joka on tämän miehen päässä. Mutta siinä näette näitä erilaisia maskityyppejä, joita on kymmeniä erilaisia ja joka maskista monta eri kokoa. Sen täytyy istua hyvin potilaalle. Siinä tarvitaan sitä hoitajan ammattitaitoa. No,
Osa uniapneapotilaista on ylipainoisia ja painohallintakin tulee aikanaan, mutta painohallinta edellä ei mennä merkittävän uniapnean hoitamisessa. Minä olen sitä mieltä, että jos lähdetään painoa hallitsemaan ekana, se on vähän niin kuin potilaan kiusaamista. Potilas on yleensä tehnyt jo kaikkensa sen kanssa, tai paljon joka tapauksessa. Ja kun potilas on väsynyt ja uupunut sen uniapneataudin kanssa, niin siinä on jotenkin kohtuutonta samaan lykkyyn yrittää saada painonhallinta onnistumaan. Ensiksi laitetaan unikuntoon, hankitaan voimia ja ryhdytään painonhallintaan. Siinäkin potilas tarvii apua. Ja siinä meidän ammattilaisten täytyy potilasta hyvin auttaa. Tupakka ja alko tietysti kannattaa jättää pois. Meillä on tarjolla parempi elämä, laadukasta yötä, puolisot on mielissään. Usein napakimmat ja nopeimmat kommentit tuleekin puolisolta, kun kovaääninen kuorsaa ja vieressä yhtäkkiä onkin rauhallinen, eikä lakanat pyöri koko yötä. Mä olen joskus miettinyt, miltä näyttää, kun nukkuu kuin pieni possu. Tältä se näyttää. Omalta osaltani toivotan teille kaikille hyvää yötä. Ja päästän Merjan vuorostaan lavalle. Kiitoksia. Hyvää iltaa. Minunkin puolestani olen siis Merja Metsä-Heikkilä. Naistentautien ja synnytysten erikoislääkäriä olen hoitanut vuosikaudet vaihdevuosi-ikäisiä potilaita ja vähän tehnyt tutkimustakin sillä alalla. Teidän slaidit muuttuu. Täällä vielä pienet possut lepäilevät. Hyvä, kiitos. Ja tässä luennossa mä puhun vähän siitä, mikä on menopaussi. Siitäkään meidän täytyy aloittaa, että pääsemme siihen tilanteeseen, jossa voimme pohtia myöskin sitä uniasiaa. Puhun vähän siitä, mitä menopaussissa tapahtuu, mitä menopaussioireet ovat, sitten erityisesti unesta ja menopaussista ja lopuksi vielä hoidosta, menopaussioireiden hoidosta ja niiden hyödyistä ja haitoista. Rakkaalla lapsella on monta nimeä, puhutaan vaihdevuosista, puhutaan menopaussista. Naiset ovat omaksuneet tämän viime mainitun. Duodekin seura yritti lanseerata suomenkielisten nimeä tasanne vuodet, mutta se ei koskaan saanut tuulta alleen, joten puhutaan menopaussista. Keskimäärin kuukautiset päättyvät 51-vuotiaana, mutta se vaihteluväli on hyvin suuri, melkein 10 vuotta. Ja oikeastaan se määritelmän mukaan menopaussi tapahtuu silloin, kun on naisella ollut viimeiset kuukautiset. Sen syynä on munasarjojen toiminnan päättyminen. Munasarjan munarakkulasta, jossa se munasolukin kypsyy, tulee myöskin kaikki ne tyypilliset naishormonit, erityisesti estrogeenia ja progesteronia. Silloin kun munasarjojen toiminta loppuu, ei tule lapsia eikä tule myöskään sitä estrogeenia, jota me tarvitaan. Tämä nimenomaan tämä estrogeenin puute aiheuttaa nämä tyypilliset vaihdevuosioireet. Se ajankohta, milloin oireet ilmaantuu, on aika vaihteleva. Osalla naisista niitä oireita on jo kuukausia, jopa vuosia ennen kuin kuukautiset kokonaan päättyy. Ja joillakin nämä oireet laukeavat vasta sitten useita kuukausia, jopa pari vuottakin sen jälkeen, kun viimeinen kuukautisvuoto on koettu. Sitä edeltää perimenopaussi, tutkimusten mukaan noin 4,2 vuotta pitkä. Ja siitä on nyt viime vuosina aika paljon kirjoitettu myöskin naisten lehdissä. Ja siihen liittyy tyypillisiä vaihdevuosioireita, jotka aika selvästi vaihtelevat kestoltaan. Niitä voi olla muutama kuukausi sitten, voi mennä vuosikin ilman oireita ja niin poispäin. Miten sitten vaihdevuodet todetaan? Se on hyvin helppoa silloin, kun naisella on kohtu, eli kuukautisten poisjäännistä. Ja toisaalta myöskin näiden tyypillisten vaihdevuosioireiden ilmaantumisesta. Silloin, jos esimerkiksi on kohtu poistettu, tai naisella on hormonikierukka, jolla on jäänyt kuukautiset kokonaan pois. Hormonimittauksia me tarvitaan hyvin harvoin. Ja jos sitä tarvitaan, niin estrogeenia me ei mitata koskaan, koska se on hyvin vaihteleva, jopa kuukautiskierrossa useita kertoja. Estrogeenitaso vaihtelee, vaan mitataan tämmöistä follikkelia stimuloivaa hormonia, eli FSH-hormonia. Ja silloin, jos se on yli 30, niin me voidaan sanoa, että naisen on ainakin tulossa vaihdevuosiin, jos ei ole vaihdevuosi-ikäinen.
Tässä on lista kirjallisuudessa kuvatuista vaihdevuosioireista. Tyypillinen nainen, joka tulee vastaanotolle, valittaa lähinnä mummokuumetta. Rakkaalla lapsella tässäkin on monta nimeä. Eli kuumia aaltoja ja hikoilua. Niitä voi olla pelkästään yöllä, mutta usein myöskin päivällä. Ja yöhikoilut on usein se, josta me aloitetaan ne vaihdevuodet. Toinen semmoinen aika tavallinen oire, jota naiset kokee, on unihäiriö, josta mä puhun kohta vähän enemmän. Mutta myöskin semmoinen alakulo, ärtyneisyys, mielialan lasku, saamattomuuden tunne. Ja sitten kun on vuosia kulunut vaihdevuosien alkamisesta, niin limakalvojen kuivuminen saattaa olla se dominoiva oire. Oireiden kesto on hyvin yksilöllistä, eikä se ole ennustettavissa. Semmoista kristallipalloa meillä ei ole, että voitaisiin sanoa, että sä pääset pälkähästä 3 vuoden kuluttua tai näin poispäin. Ja se oirekirjo on myöskin hyvin yksilöllinen. Osalla naisista on kaikki mahdolliset oireet, osalla vain yksi, ja kaikki siltä väliltä on mahdollista. Noin 1/4 naisista ei ole oireita, tai oireet on hyvin lieviä ja siedettävissä, eli ei ole hormonihoidon tarvetta. 1/3 naisista tutkimuksissa on havaittu, että oireet on niin hankalia, että jos ei ole vasta-aiheita, niin nainen toivoo siihen hormoneista apua. Kuinka kauan nämä oireet sitten kestää? Keskimäärin 5–7 vuotta, jos niitä oireita ilmaantuu. Ja on pieni ryhmä niitä naisia, joilla oireita on ollut ja joilla oireet kestää sitten jopa loppuelämään. Yleensä tavallisesti nämä muut oireet helpottaa, mutta limakalvojen kuivuus on ainoa oire, joka selkeästi pahenee iän myötä. Se, mitä naiset usein kysyvät, on se, että siirränkö minä nyt sitten vaan tämän lusittavan vaihdevuosioireiston tuonnemmaksi, jos mä hormonihoidon aloitan. Niin siihen voi lohdutukseksi sanoa, että näin ei ole, vaan ne oireet häviävät, jos ovat hävitäkseen hoidosta riippumatta. Ja onko niitä oireita, jos hoidolla on päätynyt oireettomuuteen, se voidaan todeta vain sitä hormoniannosta pienentämällä tai annosteluväliä pidentämällä tai hoidon keskeyttämällä. Oma hoidon aloittanut lääkäri tai hoitoa seuraava lääkäri osaa antaa tässä hyviä vinkkejä. En mene nyt siihen tämän yksityiskohtaisen. No, estrogeenin puutteella ei ole pelkästään näitä vaihdevuosioireita aiheuttavaa vaikutusta, vaan sillä on myöskin hyvin merkittäviä terveysvaikutuksia. Tämä luun haurastuminen, osteoporioosin riski on varmasti kaikkien hyvin tuntema, mutta me tiedetään myös, että sydän- ja verisuonisairaudet lisääntyvät selkeästi estrogeenin puutteen eli vaihdevuosien tultua. Tiedetään, että estrogeenin puute lisää verisuonten seinämän jäykistymistä, se seinämä paksunee ja myöskin tämmöisten verihyytymien riski kasvaa, joka on yksi merkittävä tekijä viime vuosikymmenten tutkimusten mukaan tässä esimerkiksi sydäninfarktin syntymisessä. Että se ei ole pelkästään sitä, että verisuoneen tulee plakki, joka tukkii sen suonen, vaan siellä on myöskin tämmöisiä hyytymiseen liittyviä tekijöitä. Se haurastuttaa limakalvoja ja lisää esimerkiksi virtsatietulehdusten riskiä, toki myöskin emätin tulehduksen riskiä. No sitten tämä painoasia on sellainen, jota varmasti jokainen nainen pohtii. Tiedetään, että vaihdevuosien jälkeen painonhallinta muuttuu selkeästi hankalammaksi. Tiedetään, että iän myötä iho kuivuu ja ohenee. Ja tiedetään, että iän myötä myöskin dementiariski lisääntyy. Näistä 3 viimeisestä ei ole ihan semmoista pitävää näyttöä, että kuinka paljon, mikä se estrogeenin rooli siinä on, että onko se ikääntymistä vai onko se todella myöskin estrogeenin puutetta. Nämä unihäiriöt, jos menemme nyt siihen illan teemaan, naisilla unihäiriöt on selvästi miehiä yleisempiä, riippumatta iästä. Ja menopausissa nämä uniongelmat selvästi yleistyvät. Jopa 40–60% naisista vaihdevuosien jälkeen kärsii erityyppisistä unihäiriöistä. Toki niihin unihäiriöihin liittyy nämä tyypilliset vaihdevuosioireet, kuumat aallot, hikoilu, sydämen tykytykset, mielialaoireet, jotka sitä unta häiritsee, kun yöllä herää siihen kuumaan aaltoon, heittää peiton pois ja vähän ajan kuluttua on kauhean kylmä, niin kyllähän se toki pilkkoo sitä yöunta. Mutta joskus menopausissa tämä unihäiriö eli unen haurastuminen voi olla ainoa oire. Myöskin kaikki nämä unettomuuden eri tyypit voi yleistyä vaihdevuosien tultua. Tämä nukahtamisvaikeus, yölliset heräilyt ja liian aikainen aamuherääminen. Ja tietysti niin kuin Miikka tuossa puhui, niin uniapnean esiintyvyys yleistyy vaihdevuosien saavutuksen jälkeen. Nämä kuumat aallot on se tärkein tekijä tässä yöuni
yöunen häiriintymisessä vaihdevuosien jälkeen. Se on noin 2-5 kertainen tämä yöllinen herääminen kuumiin aaltoihin, kun jos ei olisi kuumia aaltoja. Myös nukahtamisvaikeus ja liian aikainen herääminen yleistyy vaihdevuosien tultua. Ja osalla menopausaalisista naisista nämä unioireet jatkuu vielä senkin jälkeen, kun nämä kuumat aallot on jo taudin luonnollisen kulun johdosta päättyneet tai hävinneet tai lieventyneet. Ja toisaalta sitten hormonihoidolla pystytään hoitamaan näitä unioireitakin, mutta ihan kaikilla ei saavuteta mitään täydellistä tulosta tässä unen paranemisessa, mutta selkeää helpotusta kyllä. Ja unihäiriölle toki voi olla muitakin syitä kuin tämä vaihdevuosioireilu. Siellä on kivut, pitkäaikaissairaudet, mielialaoireet, työn kuormittavuus, levottomat jalat, uniapneut, joista tässä jo puhuttiinkin, on näitä osatekijöitä ja rinnalla kulkevia tekijöitä estrogeenin puutteen lisäksi. Jos tässä olen monen potilaan kanssa puhunut siitä, että aina puhutaan, että on ruuhkavuodet, kun on pienet lapset ja ura ja omakotitalorakennus, niin sanoisin kyllä, että vaihdevuosi-iässä se vasta ruuhkavuodet onkin, kun on se oma työ, joka on aina vaan vaativampaa, on omat vanhemmat, jotka ikääntyy, jotka vaatii huomiota, ja on lapsenlapset, joita niitäkin haluaisi hoitaa ja monet joutuvatkin hoitamaan. Eli silloin vasta ei tietää jotain ruuhkavuosista. Vaihdevuosien unihäiriöiden hoidosta muutama sana. En puhu tästä unihygieniasta nyt sen enempää. Siitä on toisenlaiset asiantuntijat, oikeita henkilöitä puhumaan. Mutta menopaussia koskeva unitutkimus on osoittanut, että se jo helpottaa aika merkittävästi, että on säännöllisesti mahdollisuus nukkua aamuisin ilman herätyskelloa. Tätä on tutkittu muun muassa vuorotyötä tekevillä, joilla tämä unirasitus ja unen häirityksen riski on paljon suurempi sitten, kun vaihdevuodet tulee. Eli että on säännöllisesti esimerkiksi viikonloppuisin tai vuorotyötä tekevillä säännöllisesti muutaman päivän välein mahdollista nukkua niin pitkään kuin nukuttaa, eikä tarvitse joka aamu herätä herätyskelloon. Hormonihoidosta me tiedetään, että se parantaa ja lievittää unettomuutta. Sekä nukahtaminen helpottuu, että erityisesti nämä heräämiset vähenevät, jotka on se tyypillisin vaihdevuosiin liittyvä unihäiriö. Väsymys toki silloin, jos uni paranee, niin päiväväsymys vähenee. Ja myöskin muuten näiden vaihdevuosioireiden suhteen oireettomat potilaat saa apua hormonihoidosta. Ja sanotaankin, että silloin kun muut syyt unettomuuteen on hoidettu, eikä vaihdevuosihoidolle ole, hormonihoidolle ole vasta-aineita, niin ensisijainen hoito olisi vaihdevuosihormonihoito. No sitten tästä hoidon toteutuksesta ihan vain muutama sana. Jos kohtu on poistettu, niin pelkästään riittää silloin estrogeeni, mutta silloin kohdun suojaksi täytyy aina aloittaa tavalla tai toisella keltarauhoshormoni, jos se kohtu on tallella, koska pelkkä estrogeeni lisää pitkän aikaa käytettynä kohtusyövän riskiä. Mutta kun keltarauhoshormoni on toteutettu siinä rinnalla asianmukaisesti, niin se riski on jopa pienempi kuin ei-hormoneja lainkaan käyttävillä. Näitä hormoniannostelumuotoja on hyvin monenlaisia, tabletti, keelilaastari, uusimpana ihosuihke. Ja sitten näihin limakalvooireisiin paikallisesti käytettävät erilaiset valmisteet, niitäkin on aika paljon. Ja näihin limakalvooireita hoitaviin vaihtoehtoihin ei liity minkäänlaista syöpäriskiä, eli sitä voi jopa rintasyövän sairastaneet käyttää. Meillä on semmoinen totuttu ajattelutapa tällä hetkellä, että pyritään siihen, että käytetään pienintä tehokasta annosta ja lyhintä tarvittavaa aikaa. Ei vaihdu. No, kuinka kauan sitten hormonihoitoa tulisi käyttää? Siihen ei ole mitään ehdottomia sääntöjä. Se mietitään aina jokaisen käyttäjän kanssa yksilöllisesti. Tarve on yleensä alle tai yli 5 vuotta, mutta 5 vuotta on varmaan sellainen aika keskimääräinen. Ja sen tarpeen tietää vain laskemalla annosta tai keskeyttämällä sen hoidon. Ja niitä riskejä ja jatkamista pohditaan sitten määrävälein. Mullakin on potilaita, jotka on käyttänyt kymmeniäkin vuosia hormonihoitoa.
Nykyään sitä ei suositella enää uutena aloittajana yli 60-vuotiaille, kun tulen siihen kohta vähän tarkemmin näiden sydänriskien vuoksi. Näistä terveyshyödyistä se toki parantaa selkeästi elämänlaatuja, se suojaa limakalvoja, estää osteoporoosia ja murtumia. Ja mitä tulee sitten tähän sydänasiaan, mehän pitkään uskottiin, että estrogeeni on sydänlääke, mutta näin ei ihan yksiselitteisesti enää ajatella. Me tiedetään, että se ei suojaa sydänsairaan sydäntä, eli naisen, jolla on jo sydänverisuonisairaus olemassa, olipa se sitten verenpainetauti tai sydäninfarkti. Mutta jos terveelle naiselle juuri menopausin alussa aloitetaan hormonihoito, niin se näyttää vähentävän sydän- ja aivoinfarktiriskiä. Se lisää rintasyövän riskiä hiukan ja munasarjasyövän riskiä samoin, mutta on muistettava tietysti, että meillä on noin 5000 rintasyöpää vuodessa ja noin 500 munasarjasyöpää vuodessa, eli puhutaan ihan erilaisista numeerisista tapausmääristä sitten. Paksusuolen syöpä, joka on selkeästi yleistyvä syöpä tänä päivänä, siltä estrogeenihoito näyttää suojaavan. Laskimotulppariski myöskin lisääntyy 2-4-kertaiseksi pääasiassa siinä käytön alussa. Vasta-aiheita hoidolle on sairastettu rintasyöpä. Tästäkin aina keskustellaan, eikä se joskus voidaan aloittaa tietyissä tilanteissa. Oma väitöstyöni käsitteli tätä teemaa. Sitten sairastettu laskimotukos tai keuhkoveritulppa, nämä on sellaisia asioita, joiden suhteen ollaan aika kriittisiä hormonihoidon aloittamisessa, koska se todellakin voi lisätä näiden riskiä. Myöskin tämmöiset veritulppia lisäävät hyytymishäiriöt, jotka on tietynlaisia perinnöllisiä tilanteita, näiden kohdalla hormonihoitoon joudumme suhtautumaan aika kriittisesti. Myöskin semmoiset maksasairaudet, joissa maksa-arvot on poikkeavat, niin on mainittu vasta-aiheeksi. Mitä tällä hetkellä sitten ajatellaan sydänsairauksista ja hormonihoidosta? Mehän oltiin pitkälti 90-luvulla vielä sitä mieltä, että estrogeeni todellakin on sydänlääke, mutta sitten tuli tämä iso amerikkalainen tutkimus 2000-luvun alussa, jossa joka tehtiin vähän erilaisella tutkimusasetelmalla kuin mitä asia oli aikaisemmin tutkittu, ja todettiin, että hormonihoito on haitallista sydänterveydelle. Ja sen jälkeen hormonihoidon käyttö kyllä laski huomattavasti kaikkialla maailmassa. On muistettava, että tässä tutkimuksessa ne potilaat, jotka aloitti hormonihoidon, oli keskimäärin 67-vuotiaita, ja se on ihan eri tilanne kuin naiset, jotka tulee menopaussiin noin 50 korvilla. Uusimmat tutkimukset on osoittanut, että hormonihoito vähentää sydänsairastuvuutta ja kuolemia, kun se aloitetaan mahdollisimman pian menopaussi ilmaannuttua ja alle 60 vuoden iässä. Ja nyt Suomessakin on tehty tämmöinen erinomainen rekisteritutkimus, jossa katsottiin noin 300 000 naisen materiaalia ja todettiin, että hormonihoidon lopettajan sydänkuoleman riski ensimmäisenä vuonna lopettamisen jälkeen oli 2,3-kertainen taustaväestöön nähden. Eli kyllä sillä jonkinlaista suojaavaa vaikutusta joka tapauksessa on, kun tässä puhutaan niistä normaaleista hormonin käyttäjistä, jotka yleensä aloittaa aina hormonihoidon vaihdevuosien tultua, koska ne oireet on silloin kaikkein vaikea. Voiko sydänsairas sitten aloittaa hormonihoidon? Olemme sitä mieltä, että kyllä, jos verenpaine tai sepelvaltimotauti on hyvässä hoitotasapainossa. Silloin kun näin ei asia ole, niin se asia on saatettava kuntoon ennen hormonihoidon aloittamista. Ja se harkitaan aina potilaskohtaisesti. Ja tämä ei mielestäni ole ihan yleislääkärin asia, vaan kyllä se vaatii sitten erikoislääkärin eli gynekologin vastaanotolla käymistä, jos on todella sydänsairaus ja mietitään hormonihoidon aloittamista. Tiedetään myöskin, että silloin jos teillä on taustalla sydänsairaus, oli se sitten riskitekijä sydäninfarktille, kuten verenpainetauti, kolesterolitauti, niin ihon kautta annostelu on edullisin, eli pyritään aina keeli- tai laastarihoitoon. Ja tässäkin pienin tehokas annos ja tälle paikallishoidolle ei ole este. Eli lopuksi sanoisin, että nämä unihäiriöt on niitä, joita me gynekologit nähdään päivittäin menopausallisilla potilailla. Ja olemme myöskin voineet todistaa sen omalla ihan vastaanotolla ja kliinisessä käytännössä, että hormonihoito helpottaa useimmiten kaikissa näissä unihäiriöiden muodossa. Ei ehkä täydellisesti, mutta kuitenkin merkittävästi. Sekin tiedetään, että ikääntyessä uni muuttuu herkemmin häiriintyväksi, eli tämmöiseksi vähän katkonaiseksi.
Ja hoidon tarpeen toki ratkaisee sitten aina tämä, miten vaikeaksi tämän unihäiriön kokee. Ja on muistettava nämä lääkkeettömätkin hoidot, joista tänä päivänä on olemassa paljon tietoa ja myöskin opastusta. Eli tähän päätän tämän luennon. Siellä on aika paljon kysymyksiä. Ja mä voisin täältä alhaalta lähteä. Vagifem on paikallishoito. Se on vain paikallishoito, se ei ole systeemihoito. Systeemihoidolla hoidetaan näitä kuumia aaltoja ja muita vaihdevuosioireita. Ja paikallishoidolla ainoastaan paikallisoireita siellä emättimellä ja virtsaputken limakalvoilla. Eli se on kyllä hormonihoito, mutta se ei ole systeeminen vaihdevuosihormonihoito. Ylipaino, niin hassua kuin se onkin, niin ylipaino suojaa jossain määrin osteoporosilta, koska se painon kantaminen rasittaa luuta. Ja olet ihan oikeassa, että ylipainoisilla on vähemmän osteoporosia kuin laihilla. Jos on huomattavan laiha, niin silloin todellakin on aika suuri riski osteoporosia. Tuore sepelvaltimotauti tarkoittaa sitä, että se on äskettäin diagnostisoitu, eikä ole vielä sitä seurantatietoa siitä, että kuinka sen kanssa pärjää, onko oireita. Jos on oireileva sepelvaltimotauti, nitron tarvetta ja niin poispäin, niin olisin aika varovainen hormonihoidon aloittamiseen. Hormonikierukka sinänsä ei vaikuta vaihdevuosioireisiin, mutta se on erittäin käytännöllinen, jos se sattuu olemaan jostain muusta syystä käytössä silloin, kun vaihdevuodet tulee, koska siihen voidaan sitten heti liittää se estrogeeni ja päästään välittömästi tämmöiseen niin sanottuun vuodottomaan hoitoon. Oliko siellä vielä? Mennäänkään sitä täältä hetkinen. Laskimotukoksen kohdalla, niin kuin sanoin, niin se täytyy aina tapauskohtaisesti miettiä. Jos ei ole mitään selkeitä laskimotukosriskitekijöitä vallitsevana silloin, kun tämä hormonihoito tulee mietittäväksi, niin silloin en näe estettä, etteikö sitä voisi tietyissä tilanteissa miettiä. Et esimerkiksi tapaus, jossa on nuorena saanut veritulpan pitkällä lennolla, eikä koskaan sen jälkeen mitään, eikä ole todettu perinnöllistä tulppataipumusta, sitä voidaan tutkia, niin en näe estettä, etteikö ihon kautta annostelua voisi aloittaa. Eli se mietitään aina tapauskohtaisesti, koska siihen vaikuttaa hyvin monta muutakin tekijää kuin pelkästään se kertaalleen sairastettu laskimotukos. E-pillereitä. Meidän nykyinen käsitys on se, että jos on alle 40-vuotiaana selkeästi aloittanut e-pillerit ja jatkanut niitä sinne lähemmäs 50, niin ei ole mitään estettä käyttää, jos ei ole tullut vasta-aiheita. Eli kyllä tänä päivänä e-pillereitä voi käyttää vaihdevuosiin saakka. Ja e-pillerit sisältää synteettistä estrogeenia, ne kyllä usein myöskin poistaa vaihdevuosioireet, eli e-pillereiden käyttäjä ei sitten kyllä koen niitä vaihdevuosioireita, että usein me sitten mietitään, että missä vaiheessa se keskeytetään se e-pillereiden kautta. Yli 40-vuotiaille uudelleen aloittajille ei yhdistelmäehkäisypillereitä suositella. Joo, kyllä. Kuukautisten muuttuminen epäsäännölliseksi voi olla yksi tämmöinen perimenopausin, eli vaihdevuosia edeltävän ajanjakson oire. Joissakin tutkimuksissa jopa on tehty niin, että se on lähdetty laskemaan siitä, kun ensimmäisen kerran jää yksi kuukautisvuoto sieltä välistä pois. Eli tyypillistä on vaihdevuosien lähestymiselle se, että vuodot muuttuu. Tavallisinta on, vaikka voisi toisin kuvitella, että kierto lyhenee. Jos on ollut 28 päivän kierto, niin se muuttuu yleensä 25 päiväiseksi jopa vähän lyhyemmäksi, silloin se ei ole e-pillereitä käytössä. Tuolla kysytään sitten, milloin hormonihoito aloitetaan. Hormonihoito aloitetaan silloin, kun on sellaisia oireita, joihin toivoo apua. Se on se karkein mittari. Jos ei ole mitään oireita, niin sitä ei tarvitse aloittaa. Mutta jos on oireet, joista ajattelee, että joita mietitään vaihdevuosioireiksi. Usein ne on niin tyypillisiä. Mä sanoinkin, että raskauspahoinvoinnin ja vaihdevuosihikoilun tunnistaa jokainen, vaikka olisi ikinä ennen sitä kokenut. Niin silloin sitten siinä vaiheessa.
Mirenaan sinänsä ei voi lisätä hormonia, vaan hormoni annostellaan sitten erikseen. Ja se on mahdollista annostella ihon kautta. Esimerkiksi jos siellä hormonikierukka suojaa kohdun, niin sitten iholle voi laittaa keeliä, laastaria, niitä suihkeita. Eli se kyllä lisätään siihen, että sitä ei sinne kierukkaa voi laittaa, vaan se laitetaan sitten muuta kautta. Toi on Miika, toi Sari Pajusen kysymys, tulpa vastaamaan. Musta se on aika mielenkiintoinen. No niin, vähän uni minun tonttini kysymyksiä. Sari kysyy, onko muistin kannalta huono asia, jos on aina ollut huono nukkumaan, on kokeiltu kaikenlaista nukahtamislääkettä, rentoutumista, unipainetta, todettu erittäin lievä uniapneatauti ja huonosti saa nukuttua. No, kyllä huono uni, on se sitten määrällisesti huonoa tai laadullisesti huonoa, niin se palvelee aivoja huonosti. Tulee semmoista niin kuin palauttavaa unta huonosti ja se kyllä vaikuttaa meidän kognitiivisiin taitoihin ja vaikuttaa meidän muistiin ja keskittymiskykyyn. Että kuulostaa siltä, että siellä on jotain vielä hoitamatonta jäljellä. Kyllä ilman muuta vaikuttaa muistiin. Iris kysyy älykellosta, joka kertoo hengitystiheydestä. Tämä hengitystiheys älykellosta ei kerro siitä hengityksestä oikeastaan sen enempää muuta kuin, että kuinka monta kertaa minuutissa hengittää. Sieltä ei paljastu riittävän tarkasti se katkonaisuus hengityksessä ja uniapneatautidiagnoosi ei sillä tavalla tule. Sarjanna kysyy uniapneakiskosta. Se on eri juttu kuin purukisko tai purentakisko, joka tulee vain ylähampaisiin ja joka on siis hampaiden narskutteluun, bruksismiin tarkoitettu. Uniapneakisko tulee sekä ylä- että alahampaisiin. Ja kysytään, aiheuttaako kielen valuminen takanieluun hengityskatkokset merkittävässä määrin. Teija on miettinyt nenäkirurgiaa. Hänellä on uniapneatauti ja CPAP-hoito ollut käytössä ja ongelmia aiheuttaa toiseen sieraimen tukkeutuminen aamuyöstä. No, sen taustalla voi olla ahtautta nenässä, nenän pinon väliseinän korjaamisella voi olla positiivisia vaikutuksia. Toisaalta sitten nenän luonnollisestikin on tämmöinen vuorotellen tukossa oleva rakenne. Sieraiden välillä muutaman tunnin välein vaihtuu tukkosuusvuoro ympäri vuorokauden ja nukkuessa vielä alempi sielain yleensä tukkosumpi. Päivi kysyy, miten pääsen unen laadun seurantaan, ettei aina esimerkiksi tarvita unilääkkeitä. Tämä on erittäin tärkeä ja hyvä kysymys. Unilääkäri käyttää unilääkkeitä hyvin vähän. Me unettomuuden hoidossa satsataan paljon unettomuuden lääkkeettömään hoitoon ja tämän päivän unilääketieteen käsityksen mukaisesti, niin unilääkkeet ei ole keskeinen työkalu. Sä pääset hakeutumalla asiantuntevan unilääkärin vastaanotolle. Siellä vielä ihan lopussa oli yksi kysymys. Mikä voi olla syy kielen valumiseen? No, leuan rentoutuminen ja semmoinen sopiva anatomia, joka antaa sen ahtautumisen mahdollisuuden, jossa on aika paljon ihan periytyvää anatomiaa, varsinkin jos ei ole ylipainoa, niin se voi olla semmoinen suussa periytyvä ominaisuus. Jos on ylipainoa, siellä on rasvalla tietysti oma lukunsa. Ja miten se hengityksen katkos estetään hengitysnaamareilla? No, se ei oikeastaan se naamari, vaan se on se ilman paine siellä hengitysteissä, joka tekee niin kuin pienen ilmatyynyn. Kevyen ilmatyynyn sinne aivan kevyellä paineella sinne hengitystien teihin. Voitte ajatella, sama tapahtuu, jos mä otan ihan lutussa olevan vappupallon, ison ilmapallon, joka on aivan lutussa, puhallan sinne pikkasen ilmaa ja laitan solmuun sen ilmapallon suuaukon. Kevyellä puhalluksella se ilmapallo on muodossaan, sen seinämät on irti toisistaan. Samalla tavalla CPAP-laitteen kevyt ilmanpaine pitää ne hengitystiet auki, estää sen luttuun menemisen. Hyvin yksinkertaista LVI-problematiikkaa.
Siinä oli vielä vastaan tuohon yhteen kysymykseen, että pitääkö olla kuumia aaltoja vai voiko vaihdevuosidiagnoosin tehdä muuten. Kyllä toki voi tehdä. Sitä aina mietitään potilaan kanssa, että mistä oireet johtuu, voisiko ne olla vaihdevuosioireita. Toki siinä sitten tukee tämä tyypillinen kuukautisanamneesi, eli kuukautiset on hyvin epäsäännölliset, tai ne taukoilee, tai niitä ei ole ollenkaan. Et ei välttämättä ollenkaan tarvitse olla kuumia aaltoja, niitä ihan kaikilla on. Voi olla monia muita oireita. Et se, niin kuin tuossa näitte sen slaidin, jossa oli vissiin kymmenkunta menopaussioiretta, niin niitä on paljon ja se oirekirjo on hyvin yksilöllinen. Aila kysyy vielä kostutuksesta CPAP-laitteella. Tämä on aika yksilöllistä. Joku tykkää vähän isommasta kostutuksesta kuin toinen, mutta kosteutta kannattaa olla riittävästi siellä laitteessa. Ja sitä on usein liikaa silloin, jos sitä kosteutta alkaa kertyä sinne letkuun. Silloin voidaan toki letkulämpötilaa nostamalla vähän sitä keventää, mutta sitä kannattaa ihan kokeilla. Ne koneen CPAP-laitteen kostutusasetukset on potilaan itse säädettävissä. Ne kannattaa ottaa kokeiluun ja katsoa, mikä tuntuu itselle hyvältä kostutukselta. Lopuksi voimme kiittää oikein paljon näistä kannustavista kommenteista. Kiitos paljon. On ollut ilo olla kanssanne. Oikein hyvää yötä kaikille ja syksyä samalla.